koriskentälle. Mun nimi on Sara Rokkanen. Lähdetään kokeilemaan näitä Sky Elite Asicsen sisäpelikenkiä. Nää vaikuttaa ihan jännitteeltä, niin katsotaan nyt toimii. Tuntuu hyvältä. Ihan eka lähdetään testaamaan äänitestiä. Koriskentällä on tosi tärkeää, että on pitävyys, niin ääni kertoo tosi paljon siitä, miltä tuntuu kentällä. Kuulostaa ainakin tosi pitävältä. Seuraavaksi lähdetään tekemään suunnanmuutosjuttuja ja katsoa, miten se oikeasti pitää koriskentällä. Pitävyys tuntuu ainakin tosi hyvältä suunnanmuutoksissa. Seuraavaksi lähdetään tekemään joustotestiä. Koriksessa hypätään korkealle ja ollaan ilmassa, niin että on hyvä tuki tuo kantapäässä, niin se on tärkeää. Tuntuu tosi jänteet. Se on hyvä kantapää, hyvä tuki. Ilmoikin saatiin hyvä kantapää. Pehmeys. Voisin suositella näitä Asicsen kenkiä ihan minkä tasoisille urheilijoille. Pelasta korista, pelasta sählyä, pelasta tennistä, ihan mitä vaan. Laita nää jalkaan. Sky Elite. Asics. Let's go!